pystyy. Hyvä on. Sinne vaan. Liukkaa, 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 liukkaa. No niin, morjesta ja tervetuloa tänne uuteen koti, huikeeseen kotistudioon. Ja tänään olisi tosiaan tämmönen projekti, mitä mä oon pidemmän aikaa jo suunnitellut tekeväni. Ja nyt tosiaan olisi tarkoitus vähän selventää, tai ainakin raapasta pintaa siitä, että mitä voimanosto Suomessa on. Onko se sitä, missä työnnetään ja temmataan? Ei se ei ole sitä, se on painonnostoa. Eli kyse on siis voimanostosta, eli jalkakyykyn, penkkipunnerruksen ja maastanoston ja niiden yhteistuloksesta. Ja tällä videolla tosiaan yritetään avartaa hieman Suomessa olevien eri voimanostoliittojen eroja, joita on todella paljon. Otetaan ensimmäisenä käsittelyyn Suomen voimanostoliitto. Voimanostosta tuli virallinen kilpailulaji Suomessa vuonna 1971. Ja Taival alkoi yhdessä kehonrakennuksen kanssa, kun Helsingissä 30.1.1971 pidetyssä perustamiskokouksessa perustettiin Suomen kehonrakennus- ja voimanostoliitto. Yhteistä Taivalta kehonrakentajien kanssa kesti runsaat 6 vuotta. Suomen voimanostoliitto perustettiin tällä nimellä 13.7.1976. Liitto on joka tapauksessa hyväksytty kansainvälisen voimanostoliiton IPF:n International Powerlifting Federationin jäseneksi jo vuonna 1974. Suomen voimanostoliitto on ainoa Suomessa toimiva voimanoston lajiliitto, joka noudattaa toiminnassaan varan säännöstöön perustuvia antidoping-sääntöjä. Ja IPF:n alaisuudessa kilpaillaan tosiaan Classic tässä raaka nostomuodossa, joka on nykyään todella paljon suosiota kerännyt, ja single ply, eli yksinkertaisilla tukea antavilla varusteilla. Sitten siirrytään World Powerlift Congressiin, eli WPC:hen. Eli WPC on 1986 USA:ssa Mr. Henry Francin perustama kansainvälinen voimanosto-organisaatio. WPC:n päähenkilönä Suomessa olivat Ano ja Minna Turtiainen vuoteen 2020 asti. Vuodesta 2020 eteenpäin WPC:n päähenkilöinä toimii eteläsavolainen voimanostajaporukkaa. WPC ei kuulu vadantesta alaisen dopingtestauksen piiriin, eli se on se yksi ero näillä liitoilla. Sitten hyökätään noihin kilpailumuotoihin, mitä WPC:ssä on, eli WPC:ssä kilpailutyyppejä on useampia, eli on tämmöinen full gear, missä luokassa on kaikki vahvimmat varusteet on niin kuin sallittu. Nostopuvut saavat olla valmistettu kolminkertaisesta kankaasta, nostopuvun alla saa olla tukihousut, polvisiteet saavat olla 3 metriä pitkät ja penkkipunneruspaita saa olla valmistettu 3-kerroksisesta materiaalista. Single ply luokassa sallitaan ainoastaan yksinkertaisesta kankaasta valmistetut varusteet. Ja tämä taitaa olla niin kuin se sama, mikä IPF:lläkin on single ply, eli yksikankaiset niin kuin varusteet. Sitten WPC:llä on Raw ja Classic Raw-luokat vielä erikseen, jossa tukevat nostovarusteet on kielletty, eli viitataan näihin pukuihin ja vetopukuihin ja kyykkypukuihin. Ainoastaan rannesiteet ja nostovyöt ovat sallittuja, sekä tuossa Classic Raw-luokassa on sitten, että se on polvisiteillä, eikä niin kuin voimanostoliitolla vastaava on polvilämmittimillä, eli siinä on myös yksi ero. Sitten lähdetään perkaamaan sitä kisaeroavaisuuksia. Eli WPC:llä ei tosiaan ei kuulu dopingtestauksen piiriin. Ja Suomen voimanostoliitto on vadan dopingtestauksen alainen. Tähän nyt ei tarkoita myöskään sitä, että kaikkia kilpailijoita ei missään nimessä missään pikkukisoissa testata. Mutta esimerkiksi Suomessa tähän Adamspooliin kuuluvat urheilijat joutuvat ilmoittamaan joka ikinen päivä vuodesta, missä he ovat 1 tunnin ajan päivästä, jolloin heitä voidaan käydä testaamassa. Ja mitä esimerkiksi Tuomas Hautalan kanssa on juteltu, niin niitä testejä tulee vuoteen se 6-8 kappaletta riippuen kilpailuista, että noita huippuja kyllä testataan todella paljon. Ja tuli itsellekin yllätyksenä tuossa
taisi männä vuoden viime kesän aikana, kun oli ihan hyvä penkki-isku päällä, niin tultiin tämmöistä yli 40 kinukkoa vielä yllätystestaan kotioon, että kyllä niitä testejä vaan sitten on. Sitten siirrytään seuraavaan eroavaisuuteen, eli tosiaan VPC:llä on semmoinen ero tässä kilpailuhommassa, että heillä on 24 tunnin vaaka verrattuna tuohon Voimanostoliiton 2 tunnin vaakaan. Eli VPC:llä on edellisenä päivänä se vaaka, eli jos sulla lauantaina on kilpailu, niin sä pääset perjantaina käymään vaalla ja vedät itse siihen alle painoluokan, mihin olet ilmoittautunut, ja sitten pystyt tankkaamaan. Ja tässä käsittääkseni puhutaan aika isoista kiloista, että voidaan jopa se 10 kiloa enemmän painaa mahdollisesti seuraavana päivänä, kun se kilpailu sitten on päällä. Ja sitten tosiaan Voimanostoliitolla, tästä nyt on omaakin kokemusta, että kun tiputtaa sen 5 kiloa painoa ja sitten käyt vaalla ja sulla on siinä noin tunti aikaa syödä ja sitten pitää niin kuin alkaa lämmittelee jo ja toivoo, että nesteet ja ravinto on niin kuin vähän imeytynyt, että pystyy jotenkin sitten toimiin kisassa. Eli tämä on aika paljon ankarampi tämä 2 tunnin vaaka. En tosiaan tiedä, että VPC:llähän oli nyt tosiaan kilpailut ihan juuri tässä, oliko peräti viime viikon loppuna, kun tätä nyt kuvaan, ja heillä oli todella isot kilpailut, jossa oli sitten päädytty semmoiseen ratkaisuun, että ryhmien välillä oli tosiaan niin kuin 4 tuntia tavallaan kyykyn, penkin ja maastavedon välillä. Varmasti niin kuin kyykky ja penkki se saattaa vielä jotenkin onnistua, mutta voisin kuvitella, että toi veto ei enää ole kauhean herkkua, kun siinä on varmaan kroppa ja kone vähän kerinnyt jo sammuu, jos siitä 8 tuntia on, kun sä oot kyykännyt, niin se voi olla itse asiassa jopa hieman haitata, mutta tämmöinen käytäntö heillä oli tuolla heidän SM-kisoissaan. Ja sitten tosiaan tästä siirrytäänkin ensimmäiseen lajiin, eli jalkakyykkyyn. Ja siinä eroavaisuuksia löytyy heti kärjestä tavallaan niin kuin kisavälineistä, eli VPC:llä on käytössään monolift, jossa on usein nämä turvaremmit ja tämmöiset, jotka on ihan kyllä näppäriä ajatuksen kannalta siitä, että jos jotain sattuu ja varmistaa, että ei kerkiä koppia ottaa, niin siinä pystytään sitten, että tanko jää näille turvaremmeille, kun sitten Voimanostoliiton puolella mennään ihan perus tuommoisella komporäkillä, hyväksytyllä komporäkillä niin kuin eteenpäin. Sitten seuraava, eli VPC:llä on jäykempi 25 kilon tanko käsittääkseni. Lukkojen kanssa oli puhetta, että se on sen 30 kiloa, niin ajattelin, että se on 25 kiloa. Kun Voimanostoliitolla sitten se on toi perus 20 kilon eleiko, leoko. Taitaa olla jo ATX:kin nykyään hyväksytty, en ole ihan varma. Sitten tullaan näihin aika isoihin ja merkittäviin tavallaan niin kuin eroihin, eli jalkakyykyssä VPC:ssä tosiaan ei tarvi pakittaa. Että kun monoliftin koukut aukee, niin käsittääkseni siitä saa ruveta upottaan sitten, kun itse on valmis suoraan tavallaan alaspäin. Kun tosiaan Voimanostoliitolla sä ensin kävelet raudan kanssa taaksepäin, sä vakautat itsesi ja koko kropan ja otat tukevat askeleet ja tukevan asennon, kunnes sä saat vasta ton start-komennon, jonka jälkeen sä vasta saat kyykätä, että mä voinkin tähän yrittää pistää niin kun nostot vierekkäin ja katsotaan, kuinka ne mitenkä se ajallisesti menee. Sitten myös tämä, kun mulle tulee kanavalle paljon aina vertailua, ehkä ihmisiltä, ketkä ei ihan hirveästi ole niin kuin seurannut lajia, liittojen välisiä vertauksia, niin nyt ihmiset ensimmäisenä, kun suunnittelette vertaavanne jotain tulosta, niin kattokaa sinne polviin, että onko siellä siteet ja polvilämmittimet. Että se on aika pirun iso tekijä kuitenkin, että jos siellä on 3 metrin polvisiteet vai onko siellä niin kuin SPD-lämpärit tai Intserilämpärit, niin siinä
että niissä on isoja eroja, että siinä on kans niin kuin yksi aika merkittävä ero. Sitten siirrytään kaikkien lajien kuninkaaseen, eli penkkiin, vitsi vitsinä. Mutta tosiaan tässä näin sitten, että tullaan näihin eroavaisuuksiin, että VPC:ssä on tosiaan mahdollista, tämä nyt mikään iso juttu on, mutta että oma huoltaja saa antaa sulle raudan käsille. Kun Voimanostoliitolla se on yleensä se varmistaja. Sitten kekä siinä on paikalla ja se tietysti on tuo tuttua turvaa siitä, jos se on oma huoltaja sitten, mutta on ainakin itse yleensä ajatellut sen sillä, että on parempi vaan oppia itse ottaa se käsille, että ei tarvi sitten syytellä sitä huoltajaa, että hitto se antoi huonosti sen raudan käsille, niin onpahan sitten oma syy, jos ei saa rautaa ylös. Sitten tullaan näihin teknisiin juttuihin enemmän, eli VPC:llä tosiaan on tuo jalkasääntö hieman erilainen, että jalat maassa, mutta kantapään ei tarvitse osua niin kuin maahan. Että se on niin kuin iso ero sitten taas tuonne niin kuin Voimanostoliiton puolelle, eli siellä täytyy koko jalkaterän olla maassa ja se ei saa niin kuin irrota tai nousta siitä ollenkaan. Ja sitten tullaan kans niin kuin ehkä siihen merkittävimpään tekijään tässä penkissä, että minkä takia välttämättä nämä nyt ei kauhean vertailukelpoisia ole nämä suoritukset. Eli VPC:llä tosiaan ei ole niin kuin start-komentoa. Eli kun sä saat raudan käsille, niin sä oot käsittääkseni vapaa alkaa laskea rautaa saman tien ja saat sitten rinnalla press-komennon ja ylhäällä rack-komennon. Kun sitten taas Voimanostoliitolla se tosiaan on toi start, press ja rack. Ja voidaan tähän pistää tosiaan vertailun vuoksi kummaltakin liitolta suoritukset. Mitä se mitalia on? Ja sitten tosiaan Voimanostoliitolla on vielä tämä uusi penkkisääntö, tai se nyt enää mikään uusi on, mutta tämä kyynärpäiden syvyyssääntö, mistä nyt ollaan montaa mieltä, mutta en nyt lähde pureutumaan siihen eteenpäin. Kaikki, jotka kameraa tai kanavaa seuraa, niin tietää mun suhteen tähän ajatukseen. Mutta tosiaan se eroavaisuus on, ja VPC:llä tosiaan ei ole mitään syvyyssääntöä, että siellä saa nostaa semmoisia penkkejä, kun omat geneettiset vipuvarret antaa myöden. Sitten mennäänkin maastanostoon, eli viimeiseen voimanoston lajiin, jossa sitten eroavaisuuksia ei nyt ihan hirveästi kyllä ole, mutta VPC:llä on tosiaan käytössä tämmöinen maastanostotanko, joka on vähän löysempi ja vähän ohuempi, mikä mahdollistaa sitten, että ote pitää paremmin. Ja tämmöistä näin siinä taitaa vähän enemmän olla teknisesti sitten, että kun se tanko on löysempi, niin sitä täytyy irrottaa vähän eri lailla kuin sitten noita niin kuin jäykempiä tankoja. Mutta sitten tosiaan tässä Voimanostoliiton puolella, niin siinä onkin sitten käytössä justiin Eleiko, Leoko tai ATX-tanko, 20-kiloiset tangot ja vähän paksummat. Mä en nyt millimääriä muista, mutta vähän paksumpi tanko kuin tää kyseinen maastanostotanko. Semmoinen tuli tuossa vielä mieleen tosta VPC-vetotangosta, että se kun se on leveämpi se tanko, mä pistän kuvat tähän, niin se mahdollistaa myös leveämmän sumoasennon, mikä entisestään lyhentää liikerataa. Pystyy ottaa, eli tällä sumoekspertit pystyy tuolla pidemmällä tangolla vähän lyhentämään vielä sitä nostomatkaa. Mutta eiköhän tässä on nyt perattu tarpeeksi tätä aihetta ja nyt mennään loppusanojen pariin. Mutta tämä tosiaan tällainen loppuajatuksena tähän vertailuun ehkä se, että nämä kaksi on mun mielestä, tämä on siis mun mielipide, näin kun näitä niin kun pro-puolen liittoja ja voimanostoliittoja ei mun mielestä kannata vertailla, koska näitä eriäväisyyksiä on
niin paljon. Tämän videon tarkoitus ei ole ketään niin kuin dissata, että on mun mielestä todella hyvä, että kaikille löytyy se oma paikka, mistä nostaa. On se voimanostoliitto tai VPC tai paravoimailijat tai Suomessa taitaa FPOkin vielä olla. Ja tällainen, että jokaiselle löytyy niin kuin oma paikka, mistä nostaa. Että sehän tässä niin kuin on tärkeintä.